hyvinvointialueiden perustamisella vastataan näihin yhteiskunnan muutoksiin. Suurimmalla sosiaali- ja terveydenhuollon järjestäjällä on parempi mahdollisuus turvata sekä yhdenvertainen palvelujen saatavuus että toiminnan ja hallinnon tehokkuus. Lainaus kiinni. Federaaliset luottamushenkilöt, koen vahvasti, että sote-uudistuksen lähtökohta on ollut paikallisten sosiaali- ja terveyspalvelujen vahvistaminen ja vaativamman palvelutarpeen minimointi, muun muassa ennaltaehkäiseviin toimintatavoihin. Minulla on etuoikeus käyttää Kiuruvetisten kuntalaisten ääntä ja haluankin nostaa esille muutamia huolestuneiden kuntalaistemme ajatuksia. Sosiaali- ja terveyspalvelujen keskittäminen heijastuu hyvin nopeasti maaseutukuntien taantumiseen. Työvoiman saatavuus vaikeutuu entisestään, kuntalaiset joutuvat käyttämään paljon aikaa, jopa työaikaa ja rahaa palvelujen hankkimiseen. Pahimmillaan palvelujen liiallinen keskittäminen johtaa jopa kunnasta poismuuttamiseen lähemmäksi palveluja. Päätöksenteon vaiheissa on uutisoitu liikkuvista palveluista, mutta onko alle vuoden ikäisellä organisaatiolla vielä mahdollisuuksia toteuttaa liikkuvia palveluja? Miten toimitaan siirtymäaikana, jos palvelupisteiden palvelut ajetaan alas ja liikkuvia palveluja ei ole vielä saatavilla? Iisalmessa asiakkaille on jo ilmoitettu, että uusi hammasröntgen laite on tulossa Iisalmeen aivan pian pois. Onko tämä asiakkaan saama tieto osa uutta kuvantamispalveluverkkoa? Onko asiat valmistelussa jo pidemmällä kuin päätöksenteko? Kiuruvesi on merkitty seutupalvelupisteeksi. Eikä röntgen ole merkitty yhdeksi seutupalvelupisteen palveluksi? Tuottaako lähipalvelujen vähentäminen jopa karsinta todellisia kustannussäästöjä? Millaisia kokemuksia muilla hyvinvointialueilla on ollut vastaavissa palvelujen tiivistämisessä? Pohjois-Savon hyvinvointialueen palveluverkon selvitystyö on työn alla. Onko Kiuruveden röntgenistä päättämisen ajankohtaisin oikea?